Joo, eli siellä missä me asuttiin Irakin puolella, niin tämä Borhan oli meidän alueen niin kun, vesijakaja, vesimies. Vesimies. Hän toi meille aina niin kun, juomaan vedet ja tuommoista. Eli hän pidi huolta, että meillä on aina tarpeeksi vettä. Eli hän on ollut meillä, kun Makwan on ollut niin kun, ikä vuosi 2. Kyllä. Makwan on aina ollut rauhallinen, tosi rauhallinen. Makwanissa olisi voinut odottaa mikä vaan paitsi ottelija, taistelija. Et niin ei olisi voinut tietää, että Makwanissa tulee näin hyvä ottelija oikeasti. Isoveljen auktoriteetti vei mut painisalille ensimmäisen kerran. Ja siinä ei ollut kysymystä, että halutaanko tällä harrastaa jotain toista lajia. Muistan, elettiin muistaakseni vuotta 93-94, kun Makwan tuli painisalille serkkupoikiensa kanssa ja siellä oli ensimmäinen kontakti Makuun villinä, innokkaana, riiviönä. Makuun mä oon tutustunut painipiireistä, että mun pojat aikanaan paini ja sitä kautta tutustuin sitten Makwaniin. Mä muistan, kun se otti kisaa jonkun kaverin kanssa tuolla, me oltiin semmoisella leirillä, pohjan leirillä ja se heitteli yhtä meidän painiseuran kaveria juntasta. Monissa asioissa mä oon ollut altavastaaja. Oli se sitten voimataso, nopeus, räjähtävyys, tekniikka, mieli. Mä oon ollut se heikoin lenkki. Mut sit ajan saatossa asiat on kääntynyt päälailleen. Koko mun perhe, me ollaan kaikki painijoita ollut, niin en mä olisi nähnyt niin kuin Suomen mestari kukaan meistä, mutta 1-2 niin Makwanilla tuli monta Suomen mestaruus kerralla. Hän pärjäsi niin kuin tosi hyvin. Muistan äärimmäisen hyvin silloin, kun Makwan serkkupojat ynnä muut tulijat tuli Suomen painiskeneen mukaan, niin kyllähän siinä oli varmasti urheilijoilla, Makulla ynnä muilla omat haasteensa, että ne lunasti sen paikan Suomen painipiireissä. Kerran meillä oli painikisa tuolla Tampereella ja kaikki piti niinku tuoda paino alas, niin Makwan meni ponnituksen ja tuli takaisin ja sanoi, yes, mulla on 300 grammaa mahdollisuus syödä. First met Makwan, the first story or the first thing I've got of Makwan was being in the gym watching training and watching this, not calling him a kid, but smaller guy than me, mulling guys, you know, he was killing everyone. And I seen that he was on his own, like he'd finished training and would always go off on his own. So I invited him one time, I said, hey, you know, we're gonna go to the cinema. Do you want to come and watch a movie maybe after training? And he was like, oh yeah, I'd love to come and watch a movie with you, you know. And we all went to the cinema. It was about 6 of us at the time, like, and we all get there. He paid for everyone. Yeah, and that was the first like thing that fits in my head of how I met Makwan. I watched him train and thought, this kid's a beast. And then we went to the cinema and he paid for everyone. Makwani oli kuullut minusta ilmeisesti jotakin ja mun valmennusmetodeista ja niin, hän tuli tonne salille sit ja jostain aamutreenestä oli juttu, että jos menis tonne, kun mä käytin poikia tuolla Runosmäen pururadalla ja et voisiko mennä sinne ja lyödä pistareen, niin mä aina kaikki on mahdollista. Sitten se tuli kerran taas ja sanoi, että nyt hän haluaisi oppia nyrkkelemään. Parantaa nyrkkeilytaitoja ja pystyottelua. Mä teemme parhaamme. Mentiin säkille ja siinä vähän aikaa sitä katselin, niin muistaakseni mä kyllä silloin sanoin, että lopetetaan toi työntely ja ruvetaan lyömään.
kyllähän me McVanin kanssa ensin oli aika tärkeä oli tekniikka, mitä ruvettiin hiomaan ja sitten semmoinen terävyys, kun hänellä on se painitausta, niin se on niin erilaista kuin tämä nyrkkeily. Et yritettiin saada sitä terävyyttä sieltä. McVanin paineajoilta muistan sellaisia juttuja, että itse harjoitusolosuhteissa moni kilpakumppani oletti, että ei ole mitään hätää. Sitten kun turnaus lähti käyntiin, pilli soi ja matsi lähti käyntiin, niin moni pelästyi sitä hommaa, että se oli saanut semmoisen taistelijan muodin, että se ei anna mitään ilmatteeksi. Like if he gets something in his head, he's really on it. So I think that mentality of I'm not gonna be beaten, and he's a really confident fighter, and he gets the right frame of mind. So take away all the skill and all the physical aspects. He has the psychological aspect where he's already in his head. He's not accepting a loss. He's already pictured the win, and he's portrayed this to his opponent. And I think that really helps Mac as his the mental state he can get into, to prepare for these fights. Näen aika paljon Makus samoja piirteitä kuin uran alkuvaiheessa, että rohkea kokeilemaan, kovapäinen urheilija ja se minkä päättää, niin myös uskaltaa toteuttaa siellä kehässä. Että se on hänen voimavara ja vahvuus, että uskaltaa olla luova. McVan is definitely a deep thinker. I would almost say like he speaks slowly because he speaks when he has something to say. He's not somebody that's just going to rabbit on the whole time. So I know anytime McVan is saying something to me, I'm going to pay attention because he doesn't say a whole lot. He's a very serious individual. He's got very serious goals. So I like dealing with people like that. We kind of have all sorts of personalities in the gym. You're gonna have the class clown that makes everybody have a good time. Some people are more dramatic than others, but McVan is definitely he's kind of a quiet individual. He's very serious. He takes his job very seriously. And as well as that, I'm conscious when I speak to him because I've said some things to him that 2 years' time after it, he'll say, yeah, I remember you said that on such and such a date. And I'm like, whoa, he's really listening to me. I better pay attention to what I'm saying. That ability to analyze and think about things and plan. A lot of fighters are very haphazard with their days. Chaos, quick decision making, quick changes of thought. That's just how they are. McVan is not that way. He's somebody that makes plans and that as a coach you can plan with and say, okay, this is our goal for 2018, for 2019, for 2020. So I kind of enjoy that. I kind of like that planning part of his brain. Jos mä olisin rallikuski ja mä tietäisin joka ikisen mutterin mun autosta, niin mä tiedän silloin, että kuinka kovaa tää auto pystyy myös kulkemaan, mihin tää moottori on tehty. Mä oon nähnyt urheilijat, jotka herää tiedäks 12 ja syö jonkun kämäsen makkaran ja perunoita ja kananmunia ja sit vedetään yhdeltä treeniltä. Mä tykkään siinä, että mä tiedän, mitä tänään tulee tapahtumaan. Ja sen takia mun mielestä on tosi tärkeää, että mä oon miettinyt kaikkea, mitä mä syön, mitä mä juon. Heti aamusta lähtien, sen takia mä herään aikaisin. Mulla on kello 1, mulla on treenit, mä herään 7. Mä herään ihan vaan sen takia, että mä pystyn ajoittamaan kaikki mun ruokailut, aamulenkit, treenit, silleen, että ne kaikki palvelee toinen toisiaan. Sanotaan yksi tärkeimpiä asioita, mitä olen oppinut, niin toista arvostaminen. Se on ollut jotenkin silleen, että se on pikkupojasta asti opetettu, että kun mennään sinne painimatolle, niin me kätellään vastustajaa, me kätellään tuomaria. Ja jos matsi meni miten tahansa, me mennään vastustajan nurkkaukseen ja me kätellään vastustajan tuomaria ja kulmamiehiä. Ja mä tiedän, että jos mä oon itse positiivinen, niin silloin mä tiedän, että mä pystyn myös jakamaan sitä positiivisuutta ja
mä tiedän sen, että jos on negatiivinen, niin negatiivinen vaan tuo lisää negatiivisuutta. Mä oon sanonut hänelle, että jos jotain on, mitä mä voin niin hoitaa hänen puolestaan, niin mä mielelläni teen sen, että hän tulee tekemään se, mitä hän on halunnut. Hoidan Kingi ja yritän hoitaa parhaani mukaan, että Makwan on tyytyväinen ja hänellä on rento olo, vaikka hän on Irlantissa. Kyllä mä näen, että Makwanilla on kuitenkin rento olo, että kun koira on täällä, niin hän tietää kaikilla menee hyvin, kun Kingi on tosi tärkeä Makwanille ja sen takia se on minulle myös tärkeä. Koira on paras koira. Pelkääkö sä Makwania? Ei mä pelkää. Koko ajan puolustaa. No joo, hänellä on hyvä koira. Kaikki tietää, hänellä on hyvä koira. Miten hyvä siinä on, kaikki pelkäs sitä? Ei ole. Pelkällä? Ei oo. Ja Makwanin koira on kilty koira. Oikeesti. Semmoisen esimerkin muistan, kun Makwan joskus sanoikin, että tänne ollaan tultu painimaan, ei tanssimaan. Ja silloin musiikki lähti pois. Mun mielestä Makwan osaa ihan hyvin tanssia. Mä en tiedä, jos diskotanssissa puhutaan, voi olla Maku osaa jonkun verran, mutta Kyllä hän taas jos puhutaan kurditanssissa, niin en mä usko, en mä luotaisi siihen, että Makwan osaisi tanssia. Kyllä hän osaa verran. Se, mutta diskon tanssi kyllä se ihan täys Makwanilta. Hei, mä voitin. 3-3. Nyt on 3-3. Tasapeli. Tasapeli. Kiitos pelistä kuitenkin. Kiitos, ja kiitos. ensimmäinen kerta sä oot pelannut. Tää oli ennätys, sä et koskaan paljon. Täällä on 3 kameraa kuitenkin. Niin. Joo.